Morjesta ja tervetuloa uuden vaellusvideon pariin. Sitä ollaan jälleen Lapissa vaelluksella ja omalle yksin vaellukselle on se lähtenyt Kemihaara erämaasta justiin. Lähin kävelemään. Kello on 20, tai nyt se on 9:15 illalla. Tässä Tahvon tupaa kohti kävellä. Mitä nyt tänään jaksaa muutaman kilometrin. Näin poispäin. Se on tänään ja huomenna on kaverimatkassa kyytiläinen, mutta sitten jatka itekseen tuonne erämaahan päin. Ja vähän on jonkunnäköistä reittisuunnitelmaa, mutta yritän mahdollisimman vapaa-herrana kulkemaan täältä. Irti sen kummemmista reittisuunnitelmista. Turvana vaan joku. Ei muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin. No niin, sitä on leiri saatu pystyyn ja iltapalakin syöty ja aika alkaa nukkumaan. 4 kilometriä käveltiin tähän. Aamulla sitten alkaa vaellus tästä kunnolla. Sai vähän koneita rauhoiteltua ajomatkan jälkeen tuossa 12 tuntia autossa melkein. Niin, mutta hyvät yöt vaan. Mulla on ensimmäistä kertaa mukana tuo Spreepoltin tuossa. Ei oo kaasukeitintä ollenkaan matkassa. Katsotaan miten viikon reissu menee sen kanssa sitten. Ensimmäinen kokonainen vaelluspäivä Urho Kekkosen kansallispuistossa on alkanut. Rinkka on selässä. On aika lämmin. Ennusteen mukaan pitäisi olla jossain alta 80, mutta onko tällainen lämmin? Puolipilvinen taivas. Ja pitäisi olla aika pitkälti alta 20, mutta koko viikon nämä lämpötilat tässä. Tämänhetkisen ennusteen mukaan yhtään lämpimämpää en toivo. Välttämättä. Ja niin. Leiripaikalla oli aivan hirveästi hyttysiä ja tuossa on niitä tässäkin nyt, mutta kestää kuitenkin ilman tätä verkkohattua nyt kuluukia. Vähän joutuu kameralla husimaan olkapäätä hyttysiä. Sen verran käy tuulenpidet, että ne ei tossa naamalla pyöri ihan koko ajan kuitenkaan. Mulla on tässä erinäköisiä ajatuksia vaelluksen suhteita. Missä liikun ja miten liikun ja mikään niistä ei ole niinku semmonen, että olen näin päättänyt, niin näin toimitaan. Vaan tällä vaelluksella mä pyrin olemaan mahdollisimman vapaasti liikkumaan sillä, että miten milloinkin tuntuu, niin mennään sen mukaan. Keskiviikon aamupäivänä täytyy olla autolla ihan viimeistä, että siitä ehtii sitten yöksi kotiin suurin piirtein. Torstai-aamuna pitää olla kotona viimeistään. Se on niinku määrittävä tekijä. Tarkoittaa käytännössä sitä, että maanantai-iltana olisi hyvä olla Tahvon tuvalla. Että sieltä sitten tiistaina kävelee pitkän päivän mahdollisimman lähellä autoa. Se on ainut määrittävä tekijä tälle vaellukselle. Tässä alkupätkällä ei kartan mukaan ihan hirveästi ole vesipaikkoja. Pari pientä puroa ja täytyy toivoa, että niissä virtaa vesi, että saa lisää. Muuten on pitkä matka vesipaikalle. Joo, eipä ollut vettä siinä mikä näytti kartalla sininen juuvat pois.
joku suojuonti. Voi voi. No, mulla on onneksi vielä jonkun verran pitältä. Muutama kilometri on laavulle vielä matkaa. Lähdetään vähän suorempaa polkua, mikä kartassakin näkyy menemään, mutta tää ei oo se mönkkärikura. Muutaman kilometrin, olisiko kilometrin päästäkö yhdistyy sitten siihen. On kyllä raskasta kävellä. Alkuunsa kun tottuu taas. En punninnut rinkkaa tällä kertaa. Pitäis olla kevyempi kuin monesti aikaisemmin. Mutta en tiedä. Pitäis. Tämmöstä pientä polkuahan se on ihmisen kiva kävellä. Tuntee olevansa vaelluksella. Ei mennä mitään pikatihtillä mönkiä kurilla. Justiin tuon tuohon Jussin Murustan laavulle. Siellä on lounasvesi valmistumassa ja tuolla on sitten ainekset sinne. Pasta bolognese tänään lounaana. Jussin Murustan laavulla tunnin tauon vähän reilu pidin tossa ja siitä puolisen tuntia lähinnä makoilin jalat pystyssä, niin teki hyvää. Sitten söin siinä pasta bolognese aterian ja nyt sitten jatkuu matka. Tuohon oli 13 kilometriä kaiketi matkaa ja sen tulin aika vauhillaan. Nyt sitten Peuraselkää kohti. Sinne on joku 9 kilometriä ehkä matkaa. Harvoin näkee noin savolaisia koivuja. Kyllä ne enimmäkseen on suoria suurin piirtein. Siitäpä se on alitultava. Kyllä on taas mukava kulkea täällä metsässä, kun on hiljasta. Ei niinkö, tällä hetkellä ei kuulu. No joku lintu kuuluu. Mutta ei mitään ylimääräistä kuulu. Niin se on kyllä aika hieno homma. Vähän nyt tämmöstä koivupusikkoa tämä polku hetken matkaa. Kohta tullaan vissiin suolle. Vähän eri lailla nyt jaksaa, kun on syönyt ruuan tossa ja piti tauon. Kyllä se silti vähän niinku jalakossa tuntuu. Ei siksi, että olisi kävellyt jo niin paljon tänään, vaan se oli jo niin heti lähtöjää ja tuolla kun lasten kanssa käytiin Lemmenjoen kansallispuistossa vaeltamassa viime viikolla, niin melkoisen viidakkoon joutui kyllä nyt. Niin sielläkin jo tuntui siltä, että on ne hirviän raskaat jalat, että ei tohon jaksa kävellä. Ja ja mä kävin ennen sitä Lemmenjoen vaellusta Hierojalla ja ne oli aivan tukossa nuo jalat. Tai koko roppa oikeesti. Siellä se syy on enempi. On niin jumissa koko ukko. Siinä ei paljon yksi hieronta kerta auta.
Velekostappu heikko. Vähän varvashuoltoa, jalkahuoltoa. Vasempaan jalkaan rupesi tuntuu siltä, että tulee rakkoja. Piti pysähtyä ja kokeilla, että vieläkö rakoestopuikko toimii tässä kohtaa. Ei sillä ehkä vielä ole niitä rakkoja, mutta tunteroinen olisi vielä matkaa tähän 3 kilometriä tuohon Tuvalle. Mutta pidetään tässä pieni tauko, ihan mukava. Suon jälkeen tämmönen kuiva kangas, niin tässä istuskelee. No niin, sitä oltiin hetki vähän hukassakin tossa, kun jatkoin sitä ajatuksissani sitä mönkkäriuraa vaan eteenpäin, enkä hoksannut sen enempi, että polkuhaarautu. Mä katsoin kyllä, että siinä vesi lähti vähän niin kuin tänne suuntaan sitä mönkkäriuralta, mutta en sen enempi ajatellut, kävelin vaan mönkkäriuraa pitää. Sitten mä rupesin katsoa karttaa. Paljonko on vielä matkaa, niin mutta ei hiivat, että mä oon menossa väärään suuntaan. Vähän aikaa pyörin siinä sitten niin. Se oli se mönkkäriura meni aivan päinvastaiseen suuntaan. Tai siis 90 astetta väärään suuntaan karkeasti. Tulee vaelta ja vastaankin tuolla. Hetki sitten saavuin tähän Peuraselän autiotuvalle. On ollut raskas päivä kävellä. Mutta tuvan ikkunassa on lämpömittari varjon puolella ja 24 astetta näyttää edelleen. Ei oo ihme, että on ollut kuuma. Nyt mä lähden katsomaan tuolta joesta jostakin vettä ja sitten vähän huljuta varpaita siinä ja samalla katson ylitysmahdollisuuksia tästä, mutta pitää päästä vähän huljuttaan kylmään vetteen varpaita. Kyllä vain tekee hyvää liotella jalkoja tuossa. Oho. 5 sekunnin sääntö. Pasta carbonaaraa tässä päivälliseksi. Tai illallinen, tää enempi ehkä on. Kello on 8 jo kuitenkin. Aivan hirvittävän kylmää vettä.
kolmesti tänne, joka on halunnut kun tuon kamera ensin. Tässäkin on kyllä todella hieno kohta tässä joessa. Se on jännä, kun täällä tuulee aika kovasti. Ja sitten kun on tää verkko päässä, niin mä ajattelin sitten välillä, että muutama kerran nyt tehnyt sillä, että nyt tuulee, niin mä otan verkon pois, ettei oo hyttysiä. Niin melkein saman tien se tuuli loppuu ja tulee niin hyttysiä. Se on käynyt nyt 3-4 kertaa ainakin. Mulla on ollut 5 minuuttia verkko pois päästä. Tuuli on loppunut ja hyttyset on korvajuurissa ja poskella taas. Nyt taas kun verkko on päässä, niin ei oikeastaan ainuttakaan hyttystä ja hirveä tuuli. Mennään sitten verkko päässä. Siinä olisi Tahvontuvan sauna, mutta tänään ei lämmitetä saunaa. Mitä todennäköisemmin. Itse tupa on sitten tuolla. Sinne justi joku livahti sisään. Se tupassa oli yksi mies ja sen kanssa sille jonkun aikaa juteltiin. Ja vähän loikoilin laveri. Rupesi niin väsyttämään sinne, että mä laitan teltan tohon pystyyn ja teen ruuan ja otan päiväunet ainakin sinne. Katsoa sitten sitä suunnitelmaa. Vähän jotakin tuossa mietin, että mihin lähtisi ehkä tuosta Männikön läpi kulkemaan sitten tonne Vongoivan joen suuntaan. Tai Vongoivan oja, mikä se on, ja sieltä Vongoivan länsipuolelta sitten. Mutta katsotaan mihin sitä päädytään lopulta. Nyt kuitenkin päiväleiri pystyy ja ruokaa ja lepoa. No joo, se tunteroisen nukkui. Päiväunia ja aurinkokin on mennyt vissiin pilveen. Sillä nyt tää iltapäivä tuuleksi aika kovasti. Iltaa kohan pitäisi tuulen rauhoittua, mutta aurinkokin on varmaan pilvissä loppuilla. Mutta mä luulen, että mä lähden kävelemään tästä nyt, pakkaan kampet ja käyn ehkä huusissa. Lähden kävelemään sitten tuota Vongoivan räystäälle päin. Että jos kävis nyt illan päälle siinä räystäällä ja sitten siitä rupeais katselemaan jaksamisen mukaan sitten leiriä. Katsoo nyt vielä sitten, että kui ylös vitti jäähän, että on tuo tuuli, miten tuulee, että jääkö paljakalle vai mennäkö puuroja alapuolelle. Mutta nyt mä alan pakkaan kamppeita. Niin pääsee sitten liikenteeseen. Ai. Heti tämmönen levoton nousu tästä tuvan pihasta.
luuloppois heti kättelyssä. Se ei menekään aivan tuota ojan vartta se polku, vaan se menee täällä ylempänä. En olekaan tätä reunaa koskaan mennyt. Mielenkiintoinen. Mietin, että kumpaa lähtisi. Nyt on kyllä oikein tämmönen kaunis kesäilta. Aurinko tuolta paistelee pienen pilviverhon takaa. Oho. Johonkin jäin kiinni. Jostakin olin kiinni oksassa äsken. Minä lupasin itselle pähkinätauon, kun pääsen tän kinkaman päälle tähän. Sillä lailla sitä lapsiakin palkitaan tuolla vaelluksella. Jaksat vielä tuon mäen päälle, niin saat palakkia. Alkaa hymyilyttämään, kun näkyy tuntureita. Tuuli on vaan melkoinen täällä. On kirkasta ja toivottavasti myös puhasta. Raskasta. Onko tää joskus ollut vähän kevyempääkin? Oli jo lähtöjään niin reiät jumissa. Ei mitään järkeä. Vielä olisi huipulle matkaa.
Mulla on jalat aika hiivotin kipiät. Ollut jo oikeastaan eilisestä asti. Ja nyt tuossa ylös kiivetessä niin entistä pahempaa rupesi tekemään. Niin täytyy laskeutua alas tonne johonkin, mistä löytyy vesi ja tehdä leiriä. Katsotaan nyt mitä tapahtuu. Mutta ei voi ainakaan kauemmaksi enää autosta lähteä. Nyt on jo 50 kilometrin päässä. Niin. Löysin ihan kohtuullisen kivan telttapaikan täältä. Tunturi ei Satulasta suurin piirtein tai tunturien rinteeltä. 30 metrin päässä tossa on puro, joka lähtee oikeastaan siitä maa-alta solisemaan. Siinä on vettä ja näin. Ja mulla on nuo varpaat on niin kiviät, että mä en voi lähteä enää yhtä kauemmas tonne erämaahan. Mulla on tästä jo varmaan yli 40 kilometriä autolle. Niin en lähde yhtään kauemmaksi. En tiedä vielä mihin seuraavaksi tästä lähdekö jo takaisinpäin Tahvolle ja saunomaan sinne, mutta niin kuin alusta asti ollutkin vapaa herrana täällä, niin ajattelin, että on kyllä vapaa herrana nytkin tästä, että sehän tässä on parasta, että kun ei ole mitään kiveä hakattua suunnitelmaa. Niin. Leiripaikka löytyi tuosta Vongoivan räystää juurelta, niin ihan hyvä paikka. Tuolla on semmonen pieni purokin, niin saa vettä sieltä. Kyllä kai näissä maisemissa kelepaa aamukahvia juua. Juottaa kahvia. Ruveta sitten teltasta laittaa tavaroita rinkkaan. Kohta varmaan vähän joutuu jo miettimään, että mitä sitä tekisi tänään. Mutta on tämä hienoa tässä vaeltamisessa se, että kun ei vielä aamulla tiedä, että mihin on menossa niin seuraavaksi. Saa oikeasti olla aika lailla vapaa herrana täällä. Minusta se on vähän niin kuin tää vaeltamisen suolakin, että ei tarvi olla mitään tarkkoja suunnitelmia. Minäpä tuossa tein päätöksen, että lähden Tahvon tuvalle saunomaan tälle iltaa sitten. Elikkä lähden vähän niinku takaisinpäin ja en oo keskeyttämässä ainakaan toistaiseksi vaellusta kuitenkaan. Mutta katsotaan, että lähtisikö sitten Itä-Kairaan vai Kemihaaraan päin enempi sitten jatkamaan reissua. Mutta niin jonkun matkaa sitten mennään samojen jälkeen. Jos näet tämmösen kuivan puropaikan vettä etsiessä, niin älä ystävä hyvä hättäänny, vaan lähde kävelemään alaspäin tätä puron vartta, niin löytyy vettä. Aika usein pätee näissä isommissa, ei niissä pienissä puroissa välttämättä, mutta tämmöisissä, missä on niinku selvästi ollut iso puro joskus. Tästä 25 metriä alaspäin, niin maan sisästä tulee vesi siellä. Niin aika useasti on sillä itse löytänyt veet. Tämmöistä kuivaa purovarttakin, kun lähtee alaspäin kävelemään. Sieltä löytyy. Kyllä sitä vaan jotenkin on heti vapaampi ja rennompi olo, kun täällä kulkee missä ei ole polkuja lainkaan.
paikko, että menee noita polkuja pitkin, kun siinä aina sitten se polku määrittää sinun suunnan ja reitin. Tämä se on vapautta, kun saa täällä mennä ilman polkuja tunturikoivikon seassa tällä hetkellä. Mulla on tuolta yksi mänty kiintopisteenä tällä hetkellä, mitä kohti kävelen. Kattelen sitten siitä seuraavan kiintopisteen. Tuossa näkyy Siulapää tunturit ja keskellä takana on sitten Vuomapää tunturi. Jospa sitä joskus niilläkin tulee sitten käytyä. On tänne Vongoiva eteläpuolelle tulossa tänne Povivaaran päälle katsomaan tätä, että miltä tämä näyttää. On se uljas näkyy täältä pohjaltakin. Tuosta lähdetään kiipiän tuonne Povivaaralle. Sieltä se varmaan näkyy vähän erilaisena sitten. Hieno nähdä täältäkin suunnasta se. On se Ylväs näkyy täältäkin suunnasta. Tähän kävelee semmoista reittiä, että ei varmasti tule yhtään ihmistä vastaan. Ei varmaan tule. Semmoista vitikkoa ja pusikkoa. Ei se mitään. Suunta on kuitenkin oikea. Vongoivan männikköön olen tästä kävelemässä. Suoraan halkita metsä ja on semmosessa paikassa, että minua ei täältä löydetä, jos en itse selviä pois. Mutta miksen mä selviin. Viime viikolla olin kahden tyttöni kanssa tuolla Lemmenjoen kansallispuistossa, 8- ja 10-vuotiaat. Ja se oli heidän ensimmäinen vaellus. Ja tytöt kovasti toivoivat, että jos he Lapista poron sarvet löytäisivät. No ei löytynyt muuta kuin luita. Ja mä en niitä luita antanut sitten ottaa. Että katsotaan, että jos sarvet joskus löytyy. Niin. Oli sitten puhe, tai tytöt pyysi, että jos sinä isi löydät siltä omalta vaellukselta sarvet, niin tuotko sitten heille. Mä sitten lupasin, että no jos löydän, niin voin tuoda. Että jos löytyy hyvät sarvet niin täällä missä nyt niinku poluttomalla kävellä, niin täältä voisi periaatteessa löytyäkin sarvia sitten. Olen mä 2 tuossa nähnyt, mutta ne oli niin huonokuntoiset, aivan vihiriät jo, että ei niitä hyvin nyt ottaa sitten. Pakko laittaa tuota offia, kun niin noita hyttysiä. Ei tuu tarvista muuten, niin kuin se Taivalkosken äijä sanoo, repelveriksi. Noin. Niin julumetusti noita ötököitä täällä. Tuntuu, että niitä on tullut vain lisää. Kyllä niiden kanssa pärjää. Pistää pärjäämään. Nyt on näköjään hirvikärpäsekin jo tullut sitten. Ensimmäinen hirvikärpänen oli tuossa. Kyllä se on, nuo reidet on niin jumissa, että lyhytkin nousu, niin se on aivan tekee tiukka. Mä tosiaan ennen sitä Lemmenjoen vaellusta kävin Hierojalla pari päivää ennen. Ei varmaan ole koskaan ollut niin jumisa roppa. Mä en muista, että mitä mä olisin tehnyt siinä ennen.
salilla nyt tietenkin on käynyt tässä kevään aikana, kun tätä lonkkaa kuntouttanut, niin on salilla ruvennut sitä käymään 20 vuoden tauon jälkeen. Aika paljonkin sitten tuli tässä salilla käytyä. Mutta on myös käynyt aika useasti hierojalla tuossa keväällä ja fysioterapiassa, niin ne oli jo muutama viikko aikaisemmin sitten, ne oli jo niin tosi hyvän tuntuiset hierojallakin käydessä nuo reidit. Nyt ne vetää sitten jotenkin ihan tukkoon. Niin kyllä on hankala kävellä. Mutta ei se mitään, niin hätä ei ole tämän näköinen. Vähitellen saavutaan tähän Vongoivan männikköön. Joo, nyt ollaan täällä oikein Vongoivan männikössä. Tää on kyllä hienoa seutua. Tämmöistä harvaa mäntykangasta tämä. Paljon on toki kaatunut noita vanhoja keloja. Varmaan sadoittain täällä. Mutta on isojakin mäntyjä ja isoja keloja. Tää on hieno paikka. Valtavan korkeat ja jyrkät nuo purot, mitä menee tässä välissä. Tää on niinku semmoista harjua. Niin 2 vai 3, kun mä oon niitä nyt ylittänyt tossa. Ja nyt sitten tää harju laskee sitten tonne loivahkosti sitten tonne Kiilaan niin 2 puron risteykseen, niin lähellä sitä Tahvon tupaa, niin sinne sitten jonkun 100 metrin päästä, ei tästä vissiin kilometriä ollut sinne. Laskeudun ja siitä sitten pikkusen matkaa Ojanvartta, niin ollaan Tahvon tupaa. Mutta kyllä on hyttysiä julmasti tullut lisää. Aivan älytön. On hirviä määrä. No niin, Tahvon puolelle saavuttiin. Siellä oli pari ihmistä nukkumassa tuolla tuvassa. Käy eka kattoon tuon saunan tilanteet. Onko sitä lämmitetty tänään tai jotain. Saunassa kun joku on. Pääsee sit saunaan varmaan tossa kun on syönyt. Pisti siitä Italian padat hautumaan ja onkin aika nälkä. Eilen söin vaan puolikkaan lounaan periaatteessa, kun oli pieni annos snackpottia ja sitten päivällistä en syönyt ollenkaan. Söin vaan niitä leipiä sille. Ja illalla en syönyt sitten kans kun sitä leipää, niitä ruisnappeja. Niin on melkoinen energiavaje. No niin, minä olen syönyt päivällisen Italian padaa ja teltan laittoon pystyy. Se on varmaan samassa paikassa, missä se oli 23. heinäkuussa, kun olin täällä vaeltamassa. Mä luulen, että se on sama paikka. Käki alkoi kukkumaan tuolla ja Joni alkaa nukkumaan tuolla. Mutta sitä ennen lähdetään saunaan ja pesulle. Sillä on sauna lämpimänä. Niin ei muuta kuin sinne. On se kyllä mukava vain saunaa täällä. Tahvon saunassa. Hikiä ja likoja pois. Sateenropinaa telttaa on kyllä mukava kuunnella. Syö sukulaatia. Alkoi vettä satamaan niin kuin ennuste olikin, mutta se rupesi uittaa sitä myös tuon telta alle ulkotelta helmalta sitten, niin se vähän kastui tuo lattia tuosta
ei ehkä kerännyt tätä makuualusta vielä, toivottavasti kastelee pahasti. Niin. Onneksi se nyt rupesi kuitenkin imeytyy sitten tonne maahan, eikä näyttäisi enää, että se uittaisi tänne teltan alle. Ei ole nimittäin kauhean hyvää, kun se häistä kyllä kuiva kovin herkästi. Tuossa kävin tuossa tuvassa sitten, sillä on yksi jätkä on, niin kävin sen kanssa jutustellen tuossa tunnin toistakin. Se on yllättävän mukavaa ja tekee ihan hyvääkin, niin tällä ihan vaan ilman mitään tekemistä niin makoilla tällä teltassa ja makuupussissa ja nautiskella vaan olostaan. Seurailla kun hyttyset ja kärpäset liikkuu tuossa teltan katossa. Sinnepä jää Tahvon tupa ja Tahvon sauna taakse ja lähdetään kohti Peuraselkää taas. Aamupuurot syöty ja jalat hoidettu ja uudella innolla. Tämän päivän tarkoitus olisi kävellä vähintään Jussin murustalle 15-16 kilsaa tai mahdollisesti jopa Manto-ojalle 23 kilometriä. Nyt kun tuolla Vongoivan räystään juurella tein se U-käännöksen, niin ei lähettykään tunturimaisemiin, vaan lähdetäänkin sitten takaisinpäin ja katselemaan tämmöstä lappilaista metsä- ja suomaisemaa sitten. Vielä en tiedä, että menenkö Itä-Kairan suuntaan enempi vai Kemihaaraan, mutta todennäköisesti Itä-Kairan puolelle lähden enempi. Itä-Kairahan se tämäkin on niin periaatteessa vielä. Tätä Jaurujokivartta on kyllä mukava kulkea ja tää on kyllä hieno tää Jaurujoki minusta. Tyypäs tässä kohdassa tehdä semmonen homma, että laittaa tonne veden sekkaan yksi tämmönen ProHydration Pore-tabletti ja saa vähän hivenaineita siitä ja suorittaa nestetankkausta tässä alkumatkasta, koska sitten tossa tulee semmonen pätkä välissä, missä ei sitten useampaan kilometriin ole saatavilla vettä. Niin täytyy nyt vähän juo runsaammin ja nesteyttää. Kyllä sitä vaan oikeesti onkin janoa, kun juo jotain muuta kuin sitä vettä. Ei niin huomaakaan välttämättä. On melko lujaa täällä tää tuuli, mikä on. Se ei periaatteessa mua haittaa millään lailla, mutta sehän oli sääennusteissakin vissiin melkein koko Suomeen kovan tuulen varoitus tälle päivää.
peuraselällä ja olisi aika ylittää joki. Ottaa kengät pois. Hilipasta yli sitä. Näyttäisi olevan vesi aika lailla samoissa kuin silloin viimeksi kiinni. Nyt en kahlaa kamerata yli. Menen vaan kerran siitä. Oho. Aika kylmää on. Just oot Joni perille. No niin. Vinkka on kiinni, vatsa on täynnä ja ovi on säpissä ja tavarat mukana. Sitten tuohon suuntaan 160 nousumetriä tulee ainakin tästä nyt. Melko pian. Pitkästä aikaa tuli ihmisiä vastaan. Oli tuossa 2 naista. Taukoa pitivät tuossa polun varressa hetki sitten. Ja kiertäneet tuolla Itä-Kairassa ja Korvatunturilla käynyt. En tiedä, pitäisikö itekin lähteä käymään Korvatunturilla päin. Ei mulla sitä rajavyöhykkeelle lupaa mulla ei oo, mutta Murustalle asti jos menisi. Saapa nähdä. Täällä kun vapaa-herrana kulkee, niin ei sitä tiedä mihin sitä päätyy lopulta. Mennessä istuu samalla kohta, niin istutaan tullessakin. Pieni tauko tässä juua ja ottaa vaikka 1 patukka tosta. Hienoa suota. Sitä on luvassa tänään todennäköisesti enempikin ja pikkospuita. Saa nähdä, onko yhtä hyvässä kunnossa kuin nämä. Melkein ruuhkaksi voisi alkaa kohta sanomaan, kun 4 ihmistä nähnyt tässä viimeisen 2 tunnin aikana. Tuli tuossa 1 pariskunta vastaan. Kenen kanssa sitten vähän aikaa juteltiin. Jyväskylästä hekin. Terveisiä vaan, jos videon katsottaa. Oli mukava rupaatella. Vähän reitistäkin puhuttiin tonne, kun
vähän samaan suuntaan tarkoitus mennä, mistä he ovat tulleet. Sieltä on ilmeisesti yksi kahlauskin vielä tulossa tänään eteen Mantoselälle mennessä. Mutta ei pitäisi olla pahakaan. Rasti. Hieno tunnelma tämmössä vanhassa kynttiläkuusimetsässä. Saadaan tähän Jussin Murustan laarille. Tässä nyt todennäköisesti sitten vähän huolla itseäni jalkoja ja lepäilee. Ja katsotaan, että jos jatkan vielä sitten sinne Manto-ojalle tai Mantoselälle tälle iltaa jommalle kummalle. Tässähän alkaa päivän parhaat kävelytunnit, kun aurinko painuu tonne alemmas. Ei ole niin kuuma. Pikku venyttelyt ennen kuin lähtee taas polun päälle. Kyllä mä kävelen sinne Manto-ojalle, vaikka sitten käsillään loppumatka. Täytyy tuossa alkumatkasta vaan opetella ensin se taito. Mutta kyllä mä sinne on menossa. Niin. Nyt sitä ollaankin sitten aivan uusilla poluilla taas itselle. Ei askeltakaan ole tähän suuntaan tullut otettua. Ja mikäs sen mukavempaa? Ilta-auringossa käppäillä menemään uusia suuntia kohti. Lämpötilakin on aika miellyttävä tällä hetkellä. Nyt aurinko ei hirveästi enää lämmitä. Se on sen verran ala-alla jo. Kivasti kuitenkin valaasee ja luo pitkää varjoa. Se alkumatkassa kun Laavulta lähdin tänne päin käveille, niin ajattelin, että onpa vähän hyttystä, että pitäisi kattaa hukka pois. No en sitten viittinyt ottaa, niin nyt niitä on jo ihan julumetusti. Taas täällä. Joo, nyt on vähän märeempää kohtaa. Nyt tullaan sille suolle, missä pitää sitten se oja ylittää kahlaamalla ilmeisesti. Täältähän löytyy tämmönen hasardilankku, mitä pitkin mennä yli. Katsotaanpa uijaanko kameran pois käistä kuitenkin. Minä muistelin, että ne sanoivat, että tämä eka oli se, missä piti kahlata, mutta kyllä tuosta meni ainakin silta. Siinä oli kyllä semmoset harjaterästapit tuolla molemmin puolin purua niin laitettu sillä, että vähän niinku merkiksi mistä mennä. Mutta tuolta kauempaa mä huomasin, että siellä on polku meni sinne, että käveltiin ja sitten huomasin sen lankun. Niin. Enpä tiedä sitten. Siellä on eessä kuitenkin toinen vielä, että katsotaan jos se on sitten se missä piti kahlata. Kohta se selviää. On niin kaunis kesäilta tässä, että ei malta pysähtymättä kävellä. Vaikka vähän olisi niinku vessahätääkin. Pakko niinku nämä pakko tästä pikkuset fiilistelyt ottaa. Äsken jotakin kameralle selitin, mutta se ei ollut päällä se kamera. En kyllä kuollaksenikaan muista, mitä mä sille selitin. Hoksasin vaan sitten, että eihän se ollut päällä, kun rupesin sammuttamaan sitä. Eiköhän patuukan este taas käveltä.
jossakin vaiheessa on kävellyt sen verran harhaa, että en ole huomannut, että tuo kävelypolku lähtee erikseen tuosta mönkkäriuralta. Ei se nyt meikö tuossa 30 metrin päässä. En sen enempi, mutta voisin katsoa, että kun on niin märkä. Sanovat vastaan tuli, että on pitkospuut kuitenkin. Niin sitten muisti, että uuden poroaidan vieressä menee mönkkäriura vanhan poroaidan toisella puolella sitä. Patiikkapolku eli pitkospuut. Kuumottava, kun välillä rusahtaa poikkeasti tämmönen laho pitkospuu tuolla jalalla. Mä en muista, että kun he vastaan tuli, että sanoo jotakin, että uudet pitkospuut, semmoset metallirallit olisi jossakin täällä suolla, mutta en minä tiedä, ei ole ainakaan minulle tullut vastaan. Katsotaan vielä, onko jossakin kohtaa, mutta ei kyllä näillä soilla ollut, mitä nyt on. Mä oon kohta mun mielestä jo tuossa Manto-ojalla. Muutamia ötököitä pyörii tuossa pää ympärille. Nyt rupesin katsoa, että eihän tuolla mene semmoset uudet metallipitkokset. Kävelläänpä tästä suota pitkin katsomaan. Onko mä kävellyt väärää reittiä? Täällähän menee uudet pitkospuut ja minä oon kävellyt niitä vanhaa. Pitkosrauat, mitkä ne on? Vaan onneksi ei ole lenkkarit jalassa. Vaan tämmöiset vettä kestävät vaelluskengät. Sitä on niin innossaan kulkenut tuolla vauhtisokijana, että jäipi nämä kokonaan huomaamatta tämmöiset. Täällähän menee vallan hyvä. Mä rupesin miettimään, että kun ne varmasti sanoo, että menee semmonen ritilä siellä. Ja täällähän on siltakin. No niin, minä oon tiehaarassa, poluhaarassa. Tuonne noin 400 metriä, ehkä vähän alta, on Manto-ojan tupa, jonne mä oon lähtökohtaisesti menossa. Jos ei sinne mahu, mun on palattava takaisin ja mentävä tonne suuntaan vajaa 600 metriä, jossa on Mantoselän autiotupa, joka on poistettu huollon piiristä vuodenvaihteessa, mutta viime yönä siellä on ollut väki. Joo, viime yönä on ollut siellä, niin kyllä. Jompaan kumpaan. Tuonne Manto-ojalle ei saa telttaa, ainakaan sinne ei saa, kun se on niin märkä se pihapiiri. Mutta hilipaistaanpa katsoa, että olisiko se tyhjä. Niin saahan täällä tietenkin teltta laittaa mihin haluaa, ettei se tarvitse vaan pihapiirissä olla. Vaikka tuonne näreen taakse heittää teltta. Ja ihan kohtuullisen tasaista näkyy olevankin tällä tämä maapohja täällä, varsinkin eessäpäin. Kyllä tänne teltakin tarvittaessa saa. Tuohon esimerkiksi. Mennään hiljaa, jos siellä joku on nukkumassa. Joo, tuolla tuvalla oli 2 miestä ja koira niillä. Sinne kyllä mahtuisi periaatteessa nukkumaan, mutta mä menen katsomaan ton Mantoselän tuvan, että minkälainen se on. Oli kuullut, kun mä tuolla suolla olin kuvannut ja puhunut, että joku puhuu teketää enää. Tämä on siisti tupa. Ja iso. Meikä jää tänne yksi. Kyllä vaan ukkoa väsyttää nyt. Mutta on ollut kyllä kova päiväkin. En hirvittävän
hyvin nukkunut viime yönä. Semmoista pyörimistä oli, sitten kun oli makuualusta vähän kallellaan, niin joutui aina niin pyörimään sillä lailla, vähän ajattelin sitä pyörimistä, ettei pyörihän alas makuualusta. Ja sitten olisiko joku 25 kilometriä sitten ehkä kävelyä tälle päivään, en ihan tarkkaan. Tuli tässä nyt vähän sitä eestakaisin kävelyä, niin tuntuu jalkoissa. Tai ottaa viimeiset suklaat tuolta ja vähän syödä niitä ja muutakin jotain pientä iltapalaa. Ja varmaan sitten kohta nukkumaan. Pistin iltakahvi tai oikeastaan yökahvi vehettystä kiehumaan. 11:30 alkaa olla kello. Niin. Juo kahvit tuossa vielä ennen unille menoa ja syö pikkusen leipää ja ruisnappia ja voita tästä ja suklaata. Pieni energiatankkaus, jaksaa nukkua. Kunhan pääsee vaaka-asentoon, niin ruveta sitten miettimään elämää eteenpäin. Että mitä sitä sitten, kun tässä on saanut yön vietettyä. Mutta hienosti ilta-aurinko tuolta, tai yöaurinko, mikä se on, niin keskiyöaurinko alkaa olla, niin paistelee täällä. Söin tuossa iltapalaksi voita sillä ruisnapilla taas kauhean, niin kuin monena iltana, ei välipäällä ainakin syönyt tuossa. Nyt on lauantai-ilta, minä keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, 4 päivää, niin vähän toista 100 rammaa sillä lailla syönyt sitä voita, niin ihan hyvin energia pysyy. Se on ihan hyvä. En oo, enemmän mä niinku sitä varten se otin, että lusikalla ruokaan lisäisi, mutta ei oo kyllä yhteenkään ruokaan tullut lisättyä. Ois pitänyt, mutta tuommoisella ruisnapilla kun aina vähän se kauhassa, niin sehän saattaa tietenkin vähän jollakin ilettää tätä hyviä voita syömistä. Se on hyvä. Eikä mitään kasvirasvaa, vaan ihan oikeaa voita. Joskus mulla on ollut kirnovoitakin, nyt ei vaan ollut tarjolla sitä. Ei se kun vaan eloksilla tuollain tekee, kun tietenkin jos joka päivä sillä lailla toimii. Voi sitä ruveta vähän suonet olleen tukossa. Nyt ollaan valmiita jatkaa matkaa tuonne suuntaan. Käydään kattoo se Manto-ojan tupa vielä. Vähän vilikastaan siihen, mihin illalla ei sitten jääty. Tai yöllä. Ja matkahan jatkuu tästä kohti Vieriharjua saunomaa. Mukava päästä taas pesulle ja virkistäytymään. Tämmönen pieni tupa. Onko täällä väkeä? On täällä ehkä joku vielä. Katsotaan. Ei kyllä täällä on ovi sätissä. Joo, tämähän on kyllä justiin semmonen pieni mummonmökki, niin kuin naiset sanoo siellä. Keihin törmäsi. Joo, mutta mä jatkan matkaa tästä ohi. Sieltä Mantoselältä 5 tultu tälle aamua ja
Tällä puolella on kyltti sitten. Kato, siellä on tonttu. Nyt kiltisti. Tontut kurkki. No niin, ei muuta kuin siitä sitten Venäjälle päin. Koskaan ei niin jäniksi sillä saa, ettei patukkataukoihin pitää. Näillä tontuilla on kaikilla vähän eri ilme ja tällä on tuo kieli tossa pihalla tollain. Näinkö se oikein keskittyy tekemään jotakin. Varmaan jotain hienoa lahjaa jollekin värkkäiselle. Katsotaan mikä on seuraavan tontun ilme. Se vaan töllöttää. Mites kotiin päin? Niistä ei saanut oikein selvätä mikään. Töllöttivät vaan. Ei olisi monta sataa metriä enää tohon tuvalle. Mutta mikä parasta, niin hyttysiä ei ollut yhtään oikeastaan sen jälkeen, kun lähti siitä Mantoselkä-Vierihaidun risteyksestä. Toki tällä tuulee, mutta ei se nyt voi pelkästään tuulestakaan olla kiinni, koska onhan tuolla tuullut joka päivä. Vongovan räyställä siellä ylhäällä tuuli ihan järjettömästi ja silti sillä oli hyttysiä. Että ei se nyt pelkästään tuulestakaan kiinni, mutta täällä ei oo ei täällä ole yhtä ainutta hyttystä ollut. Joo, tämähän on ihan hyvän kokoinen tupa. Kyllä täällä mahtuu olemaan. Nyt vähän aikaa jalkoja seinällä. Oho. Ei ollut mitään tarkoitusta tännekään tulla koko reissu. Semmosta se on, kun vapaa herrana kulkee. Ei tiedä mihin kenkä vie. Ja sehän se on tämän jutun suola. Huomisesta päivästä ei vielä tiedä, sitä ei kannata murehtia tänne. Vaihtoehtoja on. Löytyi pieni sarvi. Onpa hieno juttu. Tytöt pyysi tuomaan, että kun he ei löytänyt Lemmenjoen vaellukselta sarvia, että isi tuo sieltä sinun vaellukselta jos löydät, niin tämmösen oikein pienen siron löysi. Ja siisti sarvi, tämä me viiään. Kyllä nyt on tytöt iloisia sitten. Ja ehkä vähän isiikin pystyy lupauksen lunastaa. Se oli varsinkin nuoremmalle, niin se oli niin tärkeä juttu, että kun ei löytänyt sarvea itse sieltä, että jos isi löydät sarvi, niin tuo hänelle. Ja tänään viimeksi, kun tuli kotipuolesta viesti, niin muistutti, että muista sarvet. Ja nyt onneksi löytyi sitten. Onpa mahtava homma. Tein äsken virhe. Ei onneksi ilmeisesti käynyt kuinkaan, mutta minun kohdalla on virhe mennä saunasta kylmään vetteen niin kokonaan uppeluksi. Tai helteellä suoraan kuumasta juosta vetteen. Onneksi ei käynyt kuinkaan. Hoksasin sitten kun tuli ylös tuolta vedestä. Ai niin. On yhdesti helteellä. Oikeasti yli 30 helteillä juossut suoraan autosta järveen. Hetken aikaa pulikoinut siellä ja noussut ylös ja rupesi kouristelemaan, verisuonet pullistu päässä. Ja vuosia myöhemmin sitten se meni siis ohi itellään siinä jonkun aikaa kun sätki siinä rannalla. Niin vuosia myöhemmin tuli lääkärin kanssa vaan puheeksi, niin se silloin sanoi, että todennäköisesti ollut sydänkohtaus. Silloin se kyllä ne kyllä passasi ne oireet periaatteessa siihen. Että vähän
vähän rupesi niinku nykimään ja otti tuosta rinnasta ja päässä pullistui verisuonit ja näin. Niin sen jälkeen monen vuoteen en käynyt uimassa ollenkaan ja nykyäänkin niin viime vuosina kun on ruvennut käymään taas uimassa, niin me vasta sitten kun se on oikeasti lämmintä se vesi. Niin semmoista linnunmaitoa. Ja en koskaan oikeastaan niin nykyään en hypi vetteen mistään enkä näin. Niin nyt sitten vielä kun on yksin täällä erämaassa, niin ei tosiaankaan pitäisi kyllä mennä tuolla lailla uppeluksiin asti. Vielä jääkylmää purovettä tuommoista. Niin. Vähän huomasi tossa, että rupesi vähän tykyyttämään kyllä aika reilustikin. Niin kuin varmaan rupeaa kaikillakin, mutta vähän ehkä säikäytti ittiästä. Pitää kirjata turvallisuussuunnitelmaa. Nyt siellä alkoi hetki sitten tuo vesi saettua. Huomenta. Vaelluksen viimeinen aamu. Koko yö on satanut vettä. Ei se oikeastaan jossain vaiheessa vähän kuuli, kun rapisi kovempaa niin tähän tupaan. Aamulla sitten, kun oli jo vähän eka kerran herännyt, niin vähän se tuo litinä häiritsikö savupipun juuresta valuttaa vettä tuohon kamiinan päälle, mutta muuten ei. Illalla sinne jo kuunteli, kun alkoi satamaan, että mikään kuuluu semmonen ääni, niin kuin jostain puottaa vettä. Tip, tip, tip. Sitten kävin kattoon, niin piipun juuresta. Niin on viimeinen vaelluspäivä lähtenyt käyntiin. Vieriharjun autiotuvalta lähdetty käppäilleen kohti Kemihaaraan parkkipaikkaa ja autoa. Tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai. Piti sormilla laskea 6. vaelluspäivä. On niinku nytten tämä. Mikä on? Tietää, että on juhannus lähellä, kun lämpötila laskee lähelle nollaa. Keskiviikkona oli varjossa 24 astetta ja nyt maanantaina on sitten 3 astetta lämmintä tuvan mittarin mukaan. No en tiedä, ei se ehkä tunnu nyt siltä, mutta 3 lämpöastetta tuo mittari näytti tuolla tuvan ikkunalla. Kolea joka tapauksessa. Mutta liikkuu se tietenkin tulee lämmin. Tuossa aamulla vielä, kun heräilen makuupussissa, niin mietin vaihtoehtoja, joita oli käytännössä 3 kaiken kaikkiaan. Lähteä käymään joko tuolla Korvatunturin murustalla Rauhanpaalulla 10 kilometriä ja sinne ja 10 takaisin. Sitten yksi vaihtoehto, joka oli kans oikein mielenkiintoinen, niin olisi ollut, että olisi lähtenyt Naltiotunturille kävelee. Ja käynyt Naltiotunturilla. Olisi voinut mahdollisesti olla yön siellä tai kävellä sitten autolle. Siitä olisi tullut 22-23 kilometriä autolle, kun olisi sieltä koukannut. Ja sitten 3. vaihtoehto, joka sitten valittiin. Niin tää 10 kilometriä autolle. Että olisi niinku toisaalta teki mieli lähteä käymään siellä Murustalla ja Naltiotunturilla ja jatkaa vaellusta vielä, mutta toisaalta kuitenkin sitten pikkusen on semmonen fiilis, että kyllä tää nyt tältä erää riittää. Niin ei niinku kannata väkisin kuitenkaan sitten lähteä. Ja se oikeastaan miksi en lähtenyt tänne Murustalle, niin mä ajattelin, että mä tuun lasten kanssa käymään täällä. Säästetään se siihen.
käydään sitten eka kerran yhdessä. Tai en tiedä onko eka kerran yhdessä, mutta käydään yhdessä kuitenkin sitten. En tiedä milloin tullaan, voisi ihan hyvin olla seuraava vaellus vaikka lasten kanssa tänne. Voitais tulla melkein maastopyörille tänne ajelee. Tää on hyvä pätkä maastopyöräilyä lasten kanssa harrastaa. Ei hiivatti, unohdin kameran jalustan tonne tuvalle. Pakko lähteä hakemaan. Voi hitsi. Pari kilsaa varmaan kerkesin kävelemään. Voi mokoma. Yhtäkkiä rupesin miettimään, että miten mulla on toinen käsi vapaana. Onneksi ei kamera ole siinä, mutta se jalusta silti niin pakko haki. Minä en ikinä unohda mitään. Ja taas. Siinähän se pöydällä oottelee. No niin, lähdehän matkaan. Voi surkiako tämä nyt tapahtuu. Siitä tuli semmonen 40 minuutin viivästys. Ei onneksi on kellokaulassa. Koska silloinhan ei olisi vahinkoa tapahtunut ja unohtunut tätä. Uusi yritys. Josko nyt olisi kaikki. Mä vielä lähtis ja silloin katsoin oikein lampulla tuon laverinkin ja no, ettei mitään jää, niin eiköhän ollut pöydällä tämä. No ei se nyt ota onnistuakseen. Nyt jäi sauva siihen oven pielle. Voi viheliäinen. Onneksi ei kerennyt 200 metriä tällä kertaa. Kyllä nyt on lahopää. Ei hyvänen aika. Ihan oikea ratkaisu lähteä pois tänään täältä. Seuraavaksi hukkaa itsensä vielä. Eihän tältä pääse pois millään, kun aina pitää palata. Mitä sä nyt siihen jäit nojaille? Mukaan piti tulla. Nyt on jo käet niin tänne tavaraa, että nyt ei voi mennä unohtaa mitään. Täytyy vielä puhelin kokeilla taskusta, että se on siellä. Patukan mittainen tauko. Viimeiset 100 metriset autolle enää. Ei oo monta 100 metriä. Tästä tieharrasteesta jatkettiin tonne silloin tiistai-iltana. Veikan kanssa kun mentiin tuosta alakumatkan. Terveisiä vaan Veikalle ja kiitoksia matkaseurasta ajomatkalle ja alakuvaelluksella. Mukava oli tutustua. Ihan justiin tuu sitten tuohon autolle. Vaellus ja paluu Urho Kekkosen kansallispuistoon on
ei nyt voi sanoa, että onnistuneesti, mutta on päättynyt kuitenkin. Onnistuneesti ei sen takia, että ei mennyt niin kuin oli ajateltu. Ei päässyt niissä paikoissa käymään, vaan, mutta mihin oli ajatus lähteä. Mutta mikä tärkeintä, niin sai kuitenkin vähän niin kuin vapaa-airana tuolla kulkia jalkakivuista huolimatta. Ja hyvän vaelluksen silti sai aikaa ja oli kyllä mukava homma sitten tuonne Itä-Karjan suuntaankin enempi lähteä sitten tuonne Vieriharjuun saunomaan. Korvatunturille eikä sinne Murustalle nyt sitten tullut lähettyä, vaikka tänä aamuna sitä tuossa puntaroikin, että lähenkö, ja samoin tuonne Naruskatunturin suuntaan reittiä puntaroin siinä, mutta kyllä sitten vetovoima autolle oli kuitenkin tällä kertaa suurempi. 6 päivää saa riittää. Oli kyllä ihan hienoa seutua tämä Korvatunturin Murustalle päinkin menevä reitti täällä, että ja helppo kulkusta, niin varmaan lasten kanssa sitten palataan tänne kyllä. Oli kyllä aika raskas silloin se alkupätkä täällä, kun oli 24 varjossa lämmintä. Ja jonkun verran kyllä tuuli, mutta ei se niitä hyttysiä pois vienyt kuitenkaan. No hyttyset ei minua sillä lailla isommin haitannut. Kyllähän tietenkin vähän tympäsee inisee tuossa korvan juuressa ja syö sieltä ja täältä, mutta kun suojautuu, niin ei ne nyt niin vaellusta pilaa kuitenkaan. Mutta tuommoinen raskas helle, niin se on pahempi. Sille ei itse oikein voi mitään. Kiitoksia kaikille, jotka on videon tänne asti katsonut. Palataanpa seuraavissa seikkailussa taas asiaan. Näkemiin.